Onkohan se tullut auki tuohon? Täällähän tää tiputtellaan jo. Sitä vähän tiputtellaan. Jonkun ota. Pannaanhan tätä pilisee sinne. Mä tiivistin tuossa tippuun. Ei se tiivistä tipu, mutta tuosta tuu. Ei se ole semmoista lemmaria tuo. Tässä on omia keliä. Tänä päivänä on keskiviikko. Eilen satoa muutama, olisiko 5 milliä tulla. Tuohon laitan tuon letkon. Tuosta se vähän vuottaa. Tuosta se suhkuttaa. Pitää kastella tuo kasvi mua. Niin pitihän se sanoo. Asiat jää pihan tuossa. Kato äsken posti. Posti. Lasit jäi pihan sitä varten. Eihän nuo pillot tuossa yhtä. Joo, Nyt pyörähdetään ympäri. Tuossa on puhe, että jonkun kanssa, että miten kyllä kasvi mua jaksaa. Peruna on niin pientä, että ihan nappuu on peruna. Ei oo kukkinut, eikö näin kuki sitten? Ei oo päässyt syömään vielä. Vai niin, onko se mietitty huomenta äsken? Pitää sanoa kohta päivää, kun kello alkaa 12. Tässä on nyt tätä sipulli. Tää on ihan hyvästi. Mä annan tämän kitkin tuun sipulin, niin kuin oli puhetta silloin. Sitten tuossa on. Porkkanat, näin pientä on. Räkki pitää oikein kastella oikeesta. Kylläpä on kasvanut tämä. Tuohon kun sormikone on, niin pääsi nopeasti. Sormikone, kun ei ole ennen sitä. Ja niitä kannattaisi myydä pois. Niitä, kun niillä ei hanki mitään ennen. Otetaanpas tämä. Mukkaa samalla. Niin siihen tulee tänne. Kyllä siihen vaan löyvät aina. Ei oo kaveria siulla, ei. Onko sillä ikävä vähän, onko? Ei oo kaveria siulla, ei. Ei siulta hävii se kaveri nyt. Et tarvitse tapella ennen. Ei oo näkynyt viiru. Piiri oli vanha kissa, 18 vuotta. ...2010 tuli tänne. Juoksukissa, tai löydykissa. Niin. Ei ole näkynyt piiru viikkoon. Se oli vähän alakuloinen se. Vähän alakuloinen oli, niin se. Se läks kuolemaan jo mehtään. Vasta se pitää ne osaa käyttää, mutta ei kerinyt kun. Kuitenkin vielä oli tuossa. Katsotaan tän, teillä on lämmin kyllä. Katsotaan mitä teillä on. Kasvimua tässä on. Oi miten isoja kurkkuja teillä. Tässä on meidän kurkku. Tuossa on suurimmat kurkut. Niin on riuhun näitä, että sitten on mennyt poikki. Tässä on tämmösiä. Tuolla riippuu kans. Tämmösiä.
tarvitse mitään enempää. Onhan tiellä vielä. Pitää päätä kastelemaan minun näitä. Tiellä näitä riippuu vielä isompikin. Minä rupean kastelemaan näitä. Pitää ehkä siemään, että sinne. Mähän putuun vaan tuonne muuta vasten. Tää on liian kaitavaa tämä. Pääset tähän ylös, että ei lähde happanemaan. On tila tulossakin, tuossa on pienempi. On niitä saanut syvään jo ihan. Sen verran on jo. Joo, nehän pitää laittaa nää lähtöä rehelle. Lehen lähtöä kudistumaan. Tässä kahtuu ne ryöstäjät. Mitkä rosvotko ne on tässä? Tässä ne kahtuu. Tämä mäen isoja on nämä. Se kohtahan ne väriä muuttaa nämä. Niitä on kyllä paljon. Onko teillä märkeä? Kyllä tämä märkä on vielä. Mutta kyllä mie nyt. Ops, kops. Kyllä mie tuntaa nyt kastelen. Sitten me lähden itsekin syömään. En oo syönytkään vielä. Mitä kisuli? Mitä? Ehi pois se. Ehi pois se toinen kissa. Ei siihen pois. Ei se ennen loppua kun näin tappelemaan kerinyt. Tämmöisellä mie on nyt tähän. Älä jää alle. Tämmöisellä mie on tuonne. Tässä on hyvä tää suutin on. Saapi laittoo. Sieltä mä pystyn. Tämmöisellä nyt on vaan sen viuhka homma. Viuhkahommalla nyt on tällä, että ihan kotuta. Nurmikkoa kastellaan vähän. Ei, nurmikko ei kasva. Parempi onne. Parempi onne, kun ei kasva tätä. Mitä se ehit sieltä? Se ei vaan pyörit siellä. Ei oo kyllä punkkia ollut. Joo, nääkin jo 5 vuotta vanhoja yli. Nämä kasvit. Ne oli pieni, 1,5 metrin pätkiä oli tässä kyllä. Tähän laitettiin. Siitä löytyy videojokki. Video löytyy siitä. Miten hyvin lähes kasvamaan. Nyt pitää luopua niistä kuulemma niistä ruusuloista. Niistä joutuu luopumaan. Ja nyt on tämmöiset tässä. Siksi sitä varten nämä on tässä. Tuossa vähän kuivua oksaan. Mut ei se vielä. Mitä turjia, kun nuo oli nyt vain? En muista ennen. Joo, ruvetaan kastelemaan tuota. Ruvetaan kastelemaan tästä tälle. Nälkähän tuolla alkaa painoa. Tälle. Ilmat pois. Ja kävelen tuonne sitten. Minä tarvitsen 2 kättä sinne. Niin tota. Joo, tässä tänäpänä on tota tulloa vielä. Tänäpänä tulloa vierätä eteenpäin. Sovittu ainakin on. Siellä on viimeksen, kun siihen menit sinne. Joo. Katsotaan sitten, mitä tehdään tuossa. Tehdäänkö mitään? Mut mie lähden syömään. Mie kastelen ensin nuo, sitten mie lähden syömään tuossa. Nälkä on tuossa, ihan rakkaan olemme. Tämmöstä tuossa. Joo, tuossa niin. Ovella on auki tuosta, että
ei ne märkkejä ne puut ole, mutta viime tehty osilla. Toukokuulla tehty on ne. Puolikuivu oli, niin me kaikki tuonne lähdettiin. Tuomasta. Nyt tässä oli tämä kasvimua homma. Niin kasvimua, kun oli puhe oli tuossa, että ei ole iso teillä ennen. Ei se iso ole ennen. Se pienentynyt onpa huomattavasti. Niin. Joo, mutta ei tänä vuonna ainakaan luvannut mitään. Vaikka aika lämmin on kyllä. Yli 20 on lämmintä tiedä. On lämmintä. Eli metin vähän puita tuolta liiteristä pinnoon. Sitä mukkoa solju aina se pinoon, niin mietin sen nyt pois. Miepä lähden nyt postille lähden. Ja kastelen tuo ja sitten lähden postille. No niin. Katsotaan. Mitä kehataan tehdä ensi kerran. Kiitoksia. Olin vauhdikas viikonloppu. Pikkuhiljaa tälle. No niin, moi moi.